mä oon tässä Nauristin vieraana, Nina Kuhta, ja lempileffaa Udellaan. Mites Nina, löytyykö? Löytyy, tai mulla tuli mieleen Click. Olisiko se semmonen se leffa nimi, mä en tiedä onko se suomi-versio, mutta siinä on Adam Sandler ja sen koko leffan idea. Se piti olla semmoinen hömppä, helppoa katsottavaa, niin siinä onkin se, että se vaan keskittyy uraan ja yhtäkkiä asiat vaan tapahtuu, vanhemmat kuolee. Niin, että se on yhtäkkiä se huomaa, että se on vanha ja mä itse asiassa kerro sitä, miten se loppuu, mutta jollain tavalla se niin kuin on jäänyt mun mieleen. Se nyt tuli ekan mieleen, kun kysyit. Kiitos.